Onko se kuuma? Juu. Tää niinku... Kaikki sanoo aina, että ota vape viinaa. Mutta kukaan ei sano koskaan, että ota vape ruisleipää. Se oli aika vitu Se on kyllä hieno kuulla tollasia viisaita sanoja. Mitäs Marva? Haastakaa vittu kaikki. Noniin, toi oli loistava. Ei kun Hyvä Marva. Kyllä se Marva tietää, että kaikki haluaa haistaa vitun, mutta kaikki ei saa sitä haistettua. No, mutta... käydäänpä siellä naapurissa, jos se akka vielä antais mulle. Tiedätkö mitä, Kyllä se varmaan tiedätkö, antaa, mitä on hyvä mutta... kuvata? Niinku, osoitetaan Niin. Marvaa solven ja nauretaan sille. Ei. Sano Marva jotain viisasta. Viisasta. Murot on vitu hyviä. Murot on muuten Joo, hyviä. ja mustikkakeittoa vielä. Verratkö mustikkakin. cornflakesia vai Kyllä. ihan rainbow-tavaraa? Toinen mikä kannattaa on toi mankka kannattaa kuvata, koska siellä tulee niin vitu Joo, hyvää musiikkia. kuvaamassa toi mankka. Mä Toi on kuvaan sitä oikeesti Valtteria sellainen, ensin, kun että- se on niin saatanan kaunis mies. Voi että mä oon kaunis. Kohta Jumalauta. tulee homoseksiä. Kattele vaan saatana peiliä ja runkkailee. Saatana illat pitkästä. Ihanaa, Niin, ihanaa. pornoa kattelee. Kattelee vaan itteensä. Homot pornoa kattoo, saatana. Niin, nimenomaan. Mitäs Tiina? Ei kato, mua ei tarvitse kuvata. Kyllä sun vähän tarvii. Mulla on Kuvaa tuota paskaa vitu- polvessa. Paskaa polvessa. Eihän oo. Ihan vaan tiedoksi. Tiinalla on paskaa polvessa, mutta me ollaan enemmänkin kiinnostuneita Tiinan tisseistä. Mä Missä ne tiedän on? se. No kyllä tissit pitää YouTubeen saada. Ei. Ne varmaan tarvii, mutta ei muu. Kato jumalauta. Tsunami. Liplap, liplap. No Hei, niin, kuvaa toi vitun radio. nyt tästä pikkuhiljaa alkaa tsunami iskemään ja me joudutaan lopettelemaan täältä ja täältä sähköt katkee ja tsunami alkaa. Cut! Niin, toi pitää. Cut!